No niin, tervetuloa ja katsotaan tänään Ubuntu käyttöjärjestelmää, Linux-distroa. Ubuntu hyvin suosittu distro ja on vakaa ja turvallinen ja aivan loistava mun mielestä. Ja tää on nyt versio 22.04.3. 2204 huhtikuussa viime vuoden puolella ilmestynyt Linux-distro ja tää on Long Term Support versio LTS, eli tämän voi omalle koneelle jättää ja se päivittyy. Siinä tulee kaikki tärkeät päivitykset vähintään 5 vuoden ajan, tai siis sen 5 vuoden ajan. Ja mä esittelen tässä lyhyesti, miltä tämä näyttää ja mitä täällä voi tehdä. Ja ihan ensi alkuun, kun sä saat tämän asennettua käynnistettyä, niin tämä paneeli on täällä vasemmassa reunassa, joka on hyvin outo. Mennään sovelluksiin ja avataan asetukset ja täältä ulkoasun välilehdeltä telakka. Ai se on telakka eikä paneeli. No se on sitten telakka. Ja me saadaan se sijaintinäytöllä täältä vaihdettua tonne alareunaan. Nyt se on paljon fiksummassa paikassa. Mutta se vie edelleen vähän tilaa siellä, niin mä otan tuosta käyttöön piilota telakka automaattisesti. Ja nyt mä saan enemmän tilaa pystysuunnassa tänne. Tää vaan mistä itse tykkään, mutta haluan heti sanoa ensi alkuun, kun se kaikissa mahdollisissa kuvissa se telakka on siellä vasemmassa reunassa, mikä muihin käyttöjärjestelmiin tottuneilla ihmisillä se on vähän omituinen paikka. Toki siitä on se etu, että kun se on tuolla vasemmassa reunassa, niin silloin pystysuuntaan meille jää enemmän tilaa, mutta mä tykkään vaan enemmän siitä, että se on tuolla alhaalla. No täältä me saadaan myös yhdellä klikkauksella vaihdettua tää teema vaaleasta tummaan ja sitten me saadaan vaihdettua korostusväriä. Me saadaan se aniliinin punainen on muistaakseni se, mitä mä oon siinä käyttänyt. Ja se on näyttänyt jonkun virheen siellä heti huonoa mainosta Linuxilla. No se ei ollut mitään, mä tiedän mistä on kyse ja se ei ole mitään dramaattista. No tiedostoselain tässä, jos on tottunut käyttämään Windowsia tai Macia, niin tämän tiedostoselaimen kanssa ei pitäisi mennä sormi suuhun, eli täältä me päästään kansioita selaamaan ja me voidaan kuvia ja tiedostoja leikata, kopioida, siirtää roskakoriin, poistaa. Kuva voi asettaa taustakuvaksi ja ihan samalla tavalla kuin muissa käyttöjärjestelmissä. Eli tämän tiedostoselaimen kanssa ei pitäisi todellakaan tulla mitään ongelmia. Se on hyvin intuitiivista ja toimii aivan samalla tavalla kuin muissakin käyttöjärjestelmissä. No sitten tämä Windowsissa sulla tulee vasemmasta alareunasta Start-menu ja sieltä löytyy kaikki sovellukset. Täällä se on tämä kuvakin, jossa on 9 tämmöistä palluraa. Sieltä löytyy kaikki sovellukset. Ja näitä sovelluksia saa järjesteltyä kansioihin. Täällä on videot on muuten väärässä paikassa. Mä siirrän sen tonne video- ja audio-kansioon. Ja sovelluksia pystyy etsimään täältä hakukentästä. Sä löydät välittömästi sovelluksen, jota olit hakemassa. Toimii erittäin näppärästi tää. Mun mielestä tää sovellusmenu on näppärä, kun siihen on alkuun tottunut. No sitten Ubuntu mukana tulee Firefox-selain, johon saa laajennuksia, saa automaattisesti mainokset piilotettua, näin adblockit kaikki toimii. Sä saat Firefoxista jaettua sun kirjanmerkit ja kirjautumistiedot ja salasanat ja kaikki eri laitteiden välillä. Ja jos oot tottunut käyttämään muiden käyttöjärjestelmien selaimia, niin Firefox on vielä paljon parempi. No se ehkä siitä Firefoxista sinänsä. Sitten katsotaan vähän toimistosovelluksia. Täältä löytyy LibreOffice Draw, jolla voi tehdä erinäköisiä kaavioita piirtää. Mä en ole sitä itse käyttänyt niin kuin hirveästi mihinkään. Mutta jos sä haluat jotain erinäköisiä systeemeitä piirtää, niin tällähän sitten onnistuu. Kaaviografiikka ei tallenneta. Ja sitten meillä on LibreOffice-kälkki, joka vastaa Microsoftin Exceliä, ja tällä onnistuu käytännössä samat asiat kuin
kuin Excelillä. Ja tätä mä oon paljon käyttänyt koulutehtäviin ja yleensä ei tule mitään ongelmia sen suhteen, että sitten koulussa on käytössä Microsoftin Excel, vaan kyllä ne pystyy keskustelemaan keskenään, kun tallentaa tiedoston oikeassa formaatissa. Joo, sit katsotaan mitä muuta sieltä löytyy. No LibreOffice Impressillä voi tehdä tismalleen samat asiat kuin tuolla Microsoftin PowerPointilla, mutta vielä paljon paremmin. Ja tämäkin on varsin intuitiivinen ja hyvä sovellus. Täällä mä oon tehnyt noita mun hengellisiä opetuksia tänne YouTubeen. Katsotaan mitä muuta. No sitten on Math, jolla voi laskea matemaattisia kaavoja, ja LibreOffice Writer, joka vastaa Microsoftin Wordia, sillä onnistuu kyllä niin kuin tämmöisten kirjallisten teosten muokkaaminen oikein hyvin. No sitten mikä ihmisiä luonnostaan kiinnostaa todella paljon on digikuvien muokkaus, digikuvien järjestely. Ja Shotwell on erinomainen työkalu. Se nyt vähän aikaa sitä lataa, kun mulla on kaikki digikuvat tuolla hitaalla kovalevyllä. Muuten on SSD-levyllä koko käyttöjärjestelmä. Niin Shotwell se näyttää mun kuvat täältä vuodesta 2003 vuoteen 2022. Ja tällä onnistuu kuvien tägääminen. Mulla on täällä tägejä, mitä mä oon kuvia tägännyt eri aiheiden mukaan. Täältä löytyy ihmiset ja täältä löytyy eläimet ja luontokuvat ja kaikki näin. Ja jos tällä haluaa nopeasti jotain punasilmäisyyttä poistaa, onpa muuten epätervä kuva makkaroista, säätää valotusta ja kontrastia, niin tämmöiset nopeimmat, tavallisimmat muokkaukset, mitä pitää tehdä, niin ne onnistuu tällä erittäin hyvin. Tämä on oikein, ja täältä pystyy suoraan kuvat viemään ulos ja siirtämään Flickerin suoraan, että se onnistuu siitä sovelluksesta. No sitten jos haluaa, nyt tämä käynnistyy, mulla on muuten ensimmäistä kertaa tämä Darktable, mä unohdin, mä vasta äsken sen tähän asensin. Mutta Darktable-nimisellä ohjelmalla onnistuu sitten taas RAW-muotoisten kuvien muokkaaminen ja järkkääminen oikein näpsäkästi. Mutta se sanoo, että tässä mulla ei ole valokuvia täällä. Jos mä nyt tuon kaikki mun 500 gigaa digikuvia, niin tää video kestää 4 tuntia, että mä en nyt siihen hommaan lähde. Mutta Darktablella tosiaan sä voit säätää kuvan valotusta ja asetuksia aivan loputtomasti. Mä oon sitä joskus käyttänyt. Et kuvan käsittelijöille löytyy paljonkin, ja sitten löytyy Gthumb, on toinen vähän vielä Shotwell ja kevyempi sovellus. Eli digikuvien muokkaamiseen ja järjestämiseen löytyy useampikin sovellus. Ja sitten kuvien muokkaaminen, jos haluaa vielä enemmän vähän photoshoppailla, niin GIMP-kuvan käsittely erittäin monipuolinen. Kaikki mitä mun on pitänyt tehdä on onnistunut tällä GIMPillä oikein hyvin. Eli joo. Mutta sitten taas ihan kovan luokan ammattilaiset suosii Photoshopia, se on niiden mukaan niin paljon parempi ja kätevämpi. Mä en tiedä, koska mä en työkseni muokkaa kuvia. Mutta tämmöiselle harrastelijalle tämä GIMP on riittänyt oikein hyvin. No sit löytyy Pinta, joka on tämmönen Microsoft Paintia vastaava kätevä, kevyt, pieni sovellus, jolla pystyy piirtämään nopeasti, jos haluaa jotain grafiikkaa tehdä, niin tällä onnistuu kyllä. Ja sitten digitaaliseen piirtämiseen mulla oli tuolla toi Krita, mutta sillä mä en ole paljon onnistunut vielä tekemään mitään ihmeellistä. Sitten se, mikä ihmisiä kiinnostaa äärettömän paljon, on pelit, niin mulla nyt on jotain Sudokua ja Pasianssia ja Mahjongia tähän asennettu, tämmöisiä yksinkertaisia pieniä pelejä. Linuxissa onnistuu kyllä pelaaminen, ja nyt näytetään samalla tämä sovellusten asentaminen. Tämä
sovellusten asentaminen on hyvin helppoa, eli se onnistuu täältä sovelluskaupasta yhdellä klikkauksella. Sä voit asentaa, tai siis selata täältä eri kategorioita, sieltä löytyy kymmeniä tuhansia sovelluksia. Hakukone toimii, ja niin, jos toimii, tietenkin nyt jännittää hirveän paljon. Mutta niin, pelaajat, jos asentaa Steamin, mä oon sitä kokeillut, se toimii Linuxissa, sä voit asentaa tuhansia pelejä, ja osa niistä skulaa Linuxissa, kaikki ei, mutta suurin osa toimii Linuxissa, osa toimii Linuxissa jopa paremmin kuin Windowsissa. Mutta Steamin kun asennat koneelle, niin pelattavasta materiaalista ei ole pulaa. Joo. Sitten niin, jos käytät terminaalia paljon, niin asentaa tämmöisen sovelluksen kuin Quake, G-U-A-K-E. Ja F12-näppäintä kun painat, niin pääset tänne, niin saat tämän terminaalin näkyviin, sen saa koko ruudun kokoiseksi ja sitä saa säädettyä ja siitä löytyy valtavan paljon ominaisuuksia. Mutta Quake helpottaa terminaalia, kun HC-nörtit käyttää paljon, niin sen saa yhdellä tai kahdella klikkauksella asennettua ja sitten sä pääset terminaaliin nopeasti pikanäppäimellä. Joo, ja sitten viestisovelluksiin, mulla on Telegram tässä, mutta mä en uskalla mun henkilökohtaisia viestejä tässä nyt näyttää, lienee ehkä kaikkien kannalta parempi niin, mutta saa Telegramin ja Signalin ja WhatsAppin asennettua Linuxiin, ja kaikki yksinkertaisesti toimii. Ja se, mikä ihmisiä kiinnostaa äärettömän paljon on, että miten mä teen näitä videoita, niin mä oon asentanut OBS Studioon, ja se tällä onnistuu, tää on tarkoitettu enemmän niin kuin striimaamiseen, mutta mä käytän tätä videoiden, näiden screencastien tekemiseen, tää toimii siinä paremmin kuin mikään sovellus. Tänne saa luotua tämmöisiä näkymiä, josta voi yhdellä klikkauksella vaihtaa sitten sitä kuvaa, joka näkyy siellä sitten vastaanottajille. Siinä nyt näkyy mun nettisivu ja tää oli tää koko ruudun tila. Et se on hirveän hyvä sovellus siinä. No sitten meillä oli se, moni on ihmetellyt, että mistä nämä pallurat tulee, että heidän Linuxissa ei ole semmoista, niin sovelluskaupasta, jos mä nyt muistan mikä sen nimi oli. Joo, Extension Manager, asentaa Extension Managerin, niin sit mulla on täällä asennettuna tämmönen kuin Burn My Windows. Ja sillä saa tämmöisiä erinäköisiä efektejä näihin ikkunoihin. Oho, toi oli aika hurja. Ja näitä toi ei tehnyt oikein hirveästi mitään, mitä sitä glitch tekee. Se tekee tommosen efektin siihen, joo. Sieltä saa valita, mulla on täällä tää häivet asennettuna, mikä on tosi cool, näyttää makealta. Ja näitä extensioneita voi etsiä, näitä löytyy täältä pilviin pimein, ja saat muokattua sitä Gnomen työpöytää ja vähän lisättyä sinne kivaa silmäkarkkia. Mulla on täällä yläreunassa esimerkiksi tämmönen epämääräinen kello, se näyttää, että kello on noin 8:15, ja täällä on sitten tarkka kello, koska kello on hyvin tärkeä. Joo, ja sitten mun tää linuxrauta.fi on nyt vähän tauolla vuodenvaihteen jälkeen, mun pitäisi koulusta valmistua ja sen jälkeen lähteä vähän Linuxia pyörittelemään ja mahdollisesti tarjoamaan jonkunnäköistä tukea Linuxille. Jos tää Linux-rauta lähtee käyntiin, niin Ubuntu on se distro, jolle mä tarjoan tukea. Ja täältä mun blogista löytyy enemmän tämmöisiä aloittelijoille suunnattu opetusmateriaalia. On siellä sitten vähän kokeneemmillekin ihmisille tämmöisiä pro-tipsejä sitten eri aiheisiin ja suurimmaksi osaksi Linux Mintiä ja Ubuntu Linuxia silmällä pitää mä oon näitä opetuksia tehnyt. Ei mulla heitä enempää tällä kertaa. Tää nyt oli tämmönen lyhyt katsaus tähän Ubuntuun ja Gnome-työpöytään, mitä sillä voi tehdä. Palataan taas asiaan ja mä teen ahkerasti videoita, opetusvideoita Linuxia ja sitten vähän ehkä harrastuneemmille ihmisille sitten vähän enemmän pro-tipsejä. Pysykää turvassa.